Ja kello, se on nyt 12 minuuttia vaille 9, se alkaa jännitys tiivistymään, eli kello 9 Unikeko saapuu paikalle vanhalla paloautolla ja yhtään ei tiedetä kuka siellä on, muutama ihminen ehkä täältä saattaa sen tietää. Mun pullaa ehditte vielä hyvin nauttimaan ennen Unikeon saapumista ja mikäli tarvitsee virvoitusjuomia tai jäätelöitä, niin Kylpylän kioskista löytyy sitten niitä. Unikeko saapuu täältä syvässä unessa vielä. No niin, tulossa on ja siellähän onkin näköjään saattelemassa Unikeko vuosimallia 2017 tapahtumatuottaja Velkki Mykrä. Yhtään ei kyllä näin. Hyvin on paketoitu, kyllä. Kyllähän. Ja ranta lähestyy ja katsotaas kohta. Nyt sitten selviää, että kuka sieltä pöllähtää. Luulisi, että viimeistään herää sitten siihen veteen. Veteen putoamiseen. Mutta ohjataan Seppo vähitellen sieltä laittamaan nyt sitten mahtavaa aamuja tuolla Lemmenlammella yleensä käyn aamuinnilla, mutta tänään jätin väliin. Nyt Seppo lähettää vaatteet. Käykää uimassa. Totta kai aamu uimassa. Seppo lähettää kostuumia. No niin. Okei. Okei, uimaa vielä noilla. Onnea vaan. Kiitoksia. Olisin voinut tehdä lenkkiä. Kyllä riittää. Tuoreella Unikeolla onnittelijoita ja selkään taputtelijoita. Ja mikä ettei. Ja juoksuaskeli sieltä kohti pukuhuonetta kuivaa päälle ja sitten haastatteluun. Kaikkien aikojen ensimmäinen uuden ajan Unikeko, vuosimalli 95, kirkkoherra Hannu Niskanen. Erittäin hyvää huomenta. Oikein hyvää huomenta. Aurinkoinen, kaunis, upea huomen. Millainen oli Unikeon päivän aamu vuosimallia 95? Kertomaan mökillä
kello 6 soi kello, sitten uimaan ja sitten vaatteet päälle ja Heinolaan. Vaatteet päälle ja Heinolaan. Tuolloin kuitenkin, kun sinua pyydettiin, kysyttiin, todettiin, että nyt olisi tämmöinen valinta tulossa, niin ei ollut kuitenkaan aikaisempaa historiaa. Pitikö tuota hetken aikaa miettiä tämän tittelin vastaanottamista? No, täytyy vähän selvittää, mistä oli kysymys, mutta aika helppo oli suostua. Minusta tämmöinen tapahtuma paikallisesti on merkittävä ja mukava kesäinen tapahtuma. Mitä tuosta tapahtumasta itsessään on jäänyt niin kuin mieleen silloin kokonaisuudessaan? Miten ihmisiä silloin kiinnosti? Siitä en tiedä, mutta itseäni kiinnosti tämä auto, jolla silloinkin vietiin ja erityisesti pelotti, että millä tavalla ne heitetään tuonne jorpakkoon, sillä en ole kovin hyvä uimari, varsinkaan jos tulee heitetyksi. Mutta se oli hyvin inhimillinen tapahtuma. Tähän rannassa vähän kasteltiin. Ja se jäi mieleen, että silloin oli lämmintä ja mukavaa. Lämmintä, mukavaa, vanha auto, uimaranta, eli aika samat elementit on pysyneet näin niin kuin läpi vuosia. Näyttää siltä. Muuten kiinnitän huomiota, että Heinolassa on erittäin korkeatasoinen puhallinorkesteri. Sitä on ollut mukava kuulla. En ole varma, että oliko näin hyvä. Ja täällä nyt sitten, koska viime vuoden Unikecon näyttelijä, laulaja Vallu Lukka on estynyt osallistumasta tänä vuonna tapahtumaan ja ei pääse näin ollen kruunaamaan uutta Unikecoa, niin tämän kunniatehtävän uuden Unikeon kruunaamisesta saa nyt sitten Hannu Niskanen ja ensimmäisenä lähdetään totta kai kyltistä. Ja hattu sitten perään vielä. No niin, ja sitten poseeratkaasko ja kumpikin Unikeko vielä siitä lehdistölle ja medialle. Niin saadaan nämäkin ikuistettua, nämä historialliset kuvat, eli kirkkoherra Hannu Niskanen, Unikeko 1995, liikuntaneuvos Seppo Okkanen 2019. Kiitoksia. Ja me jatketaan Seppon kanssa, ja Seppo, nyt kuule, minun on annettu kertoa, että sinulla oli musiikkinumero jopa tähän valmisteltuna. Olisiko nyt sen paikka? Joo, semmosia on kerrottu. Musiikki-ihmisiä on muuten valittu aika monta Unikeoksi, Markku Johanssonista lähtien. Ja sitten noin musiikkimiehet Velki ja Jarmo kävi minut hakemassa, niin mietin tuossa tullessa, että musiikki on aika vahvasti ollut mukana. Niin nyt laulu. No nyt voi sanoa laulu, orkesteri on valmiina ja minä luovutan nyt tässä kohtaa mikrofonin sinulle ja otapa tästä haltuun ja laulun jälkeen jatketaan haastattelun merkeissä. Tapahtuuko se laulu tästä? Kyllä. Selvä. Kiitoksia orkesteri, antaa palaa. Tauti kaivaa, tuska syöntä syö. Niin kuule meitä ja huoles heitä, ja kaikki kapsut matkalaukkuun yö. Ja tule vietä hetki Heinolassa, sä tule tutki täällä elämää. Ja katso tässä sen kylpylässä, sun kaikki vaivas unhoon jää. Katso sairaat kaikki samaavat, kesän tullen kohti Heinolaa. Täällä vatsas sekä sydän haavat, yhtä hellän huolenpidon saa. Täällä terveytensä kaikki saavat, täällä olla on ihanaa. Täällä vanhan tuortuu, pitti hittu suortuu, nauti täällä kaikki kaikkoaan. Thank you.
biisi. Tänä hunnulla on pihanaa, täällä vanha nuortuu, pinttikittu suortuu. Saava, täällä olla on ihanaa, täällä vanhan nuortuu, pittikittu suortuu, kauti täällä kaikki taikuaa. Kiitoksia! Heinolan musiikin ystävät, he ovat muuten käyneet soittamassa Eukon kannon kilpailussa tuolla Sonkajärvellä, kuulin tällaista ja siellä on mennyt aika hyvin. Olepa hyvä. Siellä on mennyt hyvin, niin kuin menee meilläkin Sonkajärvi tai Heinola, yhtä kaikki komeita pitäjiä, mutta se Unikeko 2019, minä en usko, että sinä olet ihan oikeasti Unikeko. No, täytyy sanoa, että aamulla 7 niin kuin yleensä herään ja aika usein lähden uuden riihen lammelle, joka on kansan suussa lemmenlampi. Mä toivotan, että kaikki te käytätte näitä liikuntapaikkoja ja uikaa paljon. Se on erittäin terveellistä liikuntaa, eikä nivelet valita. Juuri näin, näillä ohjeistuksilla. Ja vielä kerran kiitoksia ja onnittelut, aplodit vielä Seppo Hokkanen, liikuntaneuvos Unikeko 2019. Ja sitten voitaisiin pyytää kaikkia paikalla olevia unikekoja valokuvaukseen tänne. Ja niin kuin tuossa äsken tuli jo sivulauseessa todettua, niin tänään on todellakin kansallinen saunapäivä. Ympäri Suomen maan tänään sitten saunataan kansallisen saunapäivän merkeissä. Unikeot saavat aloittaa ja kyllä me aloitetaan nyt Unikeolla 95 vuosimallia Hannu Niskasella, joka kertoo, että tikkakisa on ollut aina hänellä lähellä sydäntä. Lähti. Ja tuolta on, tikat löytyvät tuolta. Ja nyt sitten jälleen varoaluehan on. Se on 50-75 metriä. Oi, hyvin lähtee vitosta, kolmosta, ohi ja seiska siihen loppuun taisi olla. Sitten vielä otetaan viralliset lukemat täältä. 15, sillä avataan. Ja sitten arvo heittämään ensimmäisenä muun maailman joukkueesta. Ja sieltä lähtee ykkösellä, lähdetään liikenteeseen, sitten vitosta, sitten menee ohi, sitten menee vitoseen ja sitten onko ykkönen vai kakkonen, mutta pikkasen jäi pari pistettä, mutta hyvin siinä tarkkailuasetelmissa, kuten Coloradon susi juoksussa aikoinaan. Se on kakkonen kyllä. Elikkä tulos on? Joo, on se kakkonen, 12, elikkä muu maailma 3 pistettä perässä. Ja sitten Markku Juhansson, kapellimestari 2002, Unikeko vuosimallia seuraavana lauteelle. Markku on monesti kyllä säväyttänyt täällä tikkakisassa. Joka vuosi hän sanoo, että aurinko paistaa silmiin. Koska siinä on seinä, niin siihen voi heittää. 2, 9 ja 7. Ja aivan kammottavaa järkeä. Yksi meni ohi, mutta tiukka oli rypistys. 18 ja 20. 20 päivän kovin. Ja muun maailman joukkueesta Pepe on siellä, kyllä. Pepellä sponsoripaita päällä vielä.
Pepen kanssa pelattiin pesäpalloa muuta. Älkää häiri. Nyt Pepeltä kaivattaisiin kyllä kovaa suoritusta siihen, nimittäin Karkku matkalla on nyt vähän unikeut. Ylälaidasta ykkösellä lähdetään, sitten haetaan neloseen alas, ylös jälleen kakkoseen. Sitten vähän keskemmälle osuu kutonen ja viimeinen ysi. Komea oli lopetus. Loppukiri. 10 on 13, 17, 23. 23 päivän kovimmat. Ja kyllä, tasoissa. Kyllä tämä on, tässä on suuren urheilujuhlan tuntua, kun nyt sitten vuoden unikeko Seppo Hokkanen, liikuntaneuvos, paineet niskassaan heittoviivalle. 5 tikkaa voi muuttaa koko päivän kulun. Seppo, ei mitään paineita, mutta nyt on pakko onnistua. Jaha. Kovissa vesissä on uinut tämä liikuntaneuvos. Mutta nyt unike on titteli niskassaan. Ensimmäinen ohi. Haetaan uutta jyvää. Se löytyy sieltä. Onko vitonen? Kyllä. Seuraava lähtee kolmoseen. Ja hitusen menikö yli vai osuuko ykköseen? Ja viimeinen vielä. Se meni hienosti oli, mutta ei mitään. Kaikki pisteet lasketaan, kaikki ovat arvokkaita. Seppo siirtyi vasemmistoon. Niin, joo. 9 pistettä, jyvää oli hakusessa, mutta 9 pistettä siitä huolimatta. Ja sitten Mauri heittämään muun maailman joukkueesta. Ja nyt on Maurilla hyvä sauma ottaa siinä repiä vähän keulaa. Oliko 9 vai 10 ensimmäinen? Kauheita lukuja, mutta nyt putos seinästä jo, mutta... Eikö sen saa ottaa tasoitusta? Ja ne muutkin saa uusia, jos ei taulussa pysy. Ja sieltä vielä nelonen perää. Mutta menikö se? Ei se ollut... Ei se ihan ollut 10. Lähellä oli kyllä. 27, hurjia tuloksia. Sitten Matti Halme, Unikeko 2013. Eikö niin Nieminen, anteeksi, vaan Matti, mä luulen vaan Matti täällä. Matti Nieminen jo mietti, mitä, enkö minä pääse heittämään? Matti Nieminen tietysti, anteeksi Matti. 2011 unikeko. Nyt on muuten onnistuttava sitten aika isosti. En mä tota tarkoittanut. Eihän se voi puukottaa sinne tulostaulua. Kolmonen, vitonen ja kakkonen. Kyllä, kiihteet otettiin kuleksimasta sieltä. Mutta pikkasen olisi tarvinnut. Nyt jää paineita sitten kyllä ankkurille. 11 pistettä ja kun muun maan joukkueesta sitten Mikko heittämään. Passaa Mikko vähän. Älä tee paineita. Nyt ei ole enää paine, nyt on vaan siellä hyvä suoritus. Mikko, ei mitään paineita, mutta kaikki katsoo. Ja sitten katsotaan, miten lähdetään liikenteeseen ohi. Ja se ei pudonnut taulusta, niin ei saa uusia. Ohi. Se osui 8. Ja 1, mutta odotetaan vielä virallisia tuloksia. 9, kyllä. Kiitos Mikko. Ja sitten Unikekojen joukkueesta Anja Mastosalo viimeisenä 2007, joo. Tässä menee jo ajatus katkoon kesken. Kaikki paineet. Ketken lauseen. Anja Mastosalo, Unikeko 2007. Anja monena vuonna ollut osallistumassa Unikekojen joukkueesta tikkakisaa ja hyvin on yleensä onnistunut. Ja sieltä hyvin lähtee vitosella. Sitten menee vähän ohi. Ja taas vähän ohi. Ja kolmoseen. Ja ohi. Ja 8. Ja kyllä tämä nyt on muun maailman joukkueelle menossa, ei auta mikään, mutta Juha sieltä vielä viimeisenä ankkurina muun maan joukkueen, ei muun maan, vaan muun maailman joukkueen heittäjäksi.
paineettomassa tilassa voi viskoa menemään. Mutta nyt vaan otetaanko sieltä... Sillä ei oteta yhtään pistettä. 8, 2, 4 kohan on ja 1 ja siinä. Ja siihen päättyy. Ja sitten otetaan vielä sieltä yhteen laskettuna lopputulokset ja samalla joukkueet voivat tänne jo kiilaan virittäytyä. Ja 3-kertainen hei huuto voittajille. Hei! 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 Kaksi kertaa hyville vastustajille. Hei! Hei! Elikkä muun maailman pisteet 87, jolla tämä voitto nyt sitten irtoaa. Siitä aplodit totta kai. Ja Unikelalla 63, jolla kakkossija tänään. Ja tänään kovin naisheittäjä oli Anja, josta hänet palkitaan vastalla tai vihdalla, riippuen kummaksi haluaa kutsua näin niin kuin kansallisen saarapäivän kunniaksi. Ja Mauri 27 pistettä hänen edustajansa ottaa vihdan kuleksimasta. Ja vielä kaikille osanottajille sitten Kalevi Peltola jakaa siitä tuoretta leipää, Ilves-leipää. Ihanaa paikallista, sillä voi nyt sitten joko nauttia voitosta, taikka sitten tappion karvasta kalkkia vähän saada paremman makuiseksi, kun pekanleivän Ilves-leipää laitetaan poskeen. Kiitoksia joukkueelle jälleen tästä vuodesta. Tavataan Tikkakisan merkeissä ensi vuonna. Katsotaan millä kokoonpanolla tuolloin. Ja ylipäätään tässä kohtaa kiitoksia kaikille osanottajille tästä Unikeon päivän aamusta. Jälleen ihana aamu meillä ollut ja näissä merkeissä tavataan siis ensi vuonna 27. päivä heinäkuuta 2020. jolloin valitaan siis Hellan uuden ajan 26. Unikeko.